Joo, eli me ollaan HVC, High Voltage Crew, niin harrastaa breikkiä. Ryhmä on perustettu vuonna 1999 ja siitä asti on ollut aktiivisesti. Ensikosketukset breikkiin meillä tuli 98 Run DMC vs Jason Nevesin It's Like That musavideosta. Ja melkein heti sen jälkeen tuli tää Bonfunk MCs Suomesta ja niiden musavideoiden kautta tuli lisää exposurea. Et saatiin sitten lisää liikkeitä varastoon, kun lähdettiin vaan apinoimaan suoraan perästä. Me ollaan kaveriporukka, joka tykkää treenaa keskenään. Et me ei olla hirveästi tanssitunneilla viihdytty. Käydään lähinnä opettamassa eri tanssikouluissa. Käydään skavaa Suomessa ja Euroopassa ja Aasiassakin jonkin verran. Et oikeastaan kaikkea mihin meidät kutsutaan tai kaikkea missä me ollaan, jos siellä on skavat, niin me kyllä tunnetaan ahtautua sinne kisoimaan. Ja se miksi me tehdään tätä on oikeastaan sen takia, että tää on vaan ihan törkeä siistiä, että tässä pääsee tekemään sitä omaa juttua ja olemaan niin tosi luova. Tähän on hullu hyvä purkaa erilaisia tunteita, että oot sä sitten ihan sairaan iloinen tai vihanen tai sulla on ollut huono päivä. Ja sen jälkeen kun sä pääset lattialle ja musa rupee soimaan, niin sä pretty much unohdat kaiken sen, että siellä on vaan sä ja sen musa. Joo, se on ihan oma fiilis, mikä siinä tulee, kun lähtee setittämään. Siinä katoo vähän niin kuin kaikki ympäriltä, että sä jäät siihen omaa kivaa palloa. Sit sä rupeat pyörimään.